Joo, se olisi enää 3 tuntia saunakin vaan ja saunakassi pakattiin ja ruoka tehty, makarin laatikkoa. Muuten olisi mahdut tehdä pidän, mutta kamera, tai tämä kännykkä niin täällä muistiin, oli niin vähän se käytettävissä, niin se tuli yritin alkaa tekemään videon, niin se siinä sitten alkoi pikkuilla mamulla, niin ajattelin, että ei nyt tehdä se ruokilla, kun tehdään ruokka. Mä ajattelen vaikka. Joo. Mutta tosissaan 3 tuntia tämän saunakin voi ja tiskattu on jo ja tänne voisi tehdä pienen kauppakassin ja joo. Mutta palattaa petotti jääppi, kun moikka.